Hyvää kiiras torstai huomenta kaikille. Kello on 6:15. Mulla oli tarkoitus herätä siis 6:15, mutta olinkin hereillä jo 6:15. Joten mennään sitten töihin vähän aikaisemmin. Ja sen sanon ihan alkuun, että onpas ollut varsinainen maaliskuu no niin kuin töiden puolesta. Musta tuntuu, että mun eliniänodote on laskenut muutamalla vuodella ihan vaan tämän maaliskuun työkiireen takia. Mutta ei se haittaa, koska tämä on väliaikainen tilanne ja mä tykkään mun päivätyöstä. Joten ihan mukavaa mennä toimistolle, vaikkakin siellä on kiireistä. Mutta tästä työpäivästä kun selviän, niin sitten on 4 päivän vapaat, koska pääsee. Eli perjantai ja maanantai on vapaa ja viikonloppu toki siinä välissä. Töihin liittyen juurikin sellainen kuuluminen, että minut on siis vakinaistettu mun nykyisiin päivätöihin. Aiemmin olin määräaikaisella sopimuksella, nyt olen vakinaisella, joten päivätyöt jatkuvat nykyisissä merkeissä. Ja se on erittäin mukavaa. Arkipäivät tosiaan kuluu ihan normaaliin päivätyöaikaan, noin 8-4 töissä, joko paikan päällä tai etänä. Ja vapaa-ajalla sitten härppään kaikenlaista muuta erilaista. Aikamoinen ero säässä. Eilen oli siis myös niin kuin ihan tämmöinen kirkas pouta päivä, mutta aamulla oli melkein 10 astetta pakkasta. Ja nyt ollaan lähellä nollaa tai jopa sen yläpuolella. Ja olipa lämmin kävellä tänne. Ihan eri tavalla täytyy päivästä riippuen pukeutua. Ja se on tässä keväässä vähän hankalaa, mutta töihin selvitty vain lievästi hikisenä. Ja sitten hommiin. Päivästä selvitty ihan kunnialla mielestäni. Mun pääsiäisloma alkaa sillä, että tänä iltana mä menen paikalliseen anniskeluravintolaan katsomaan metallikeikkoja. Eli siis menen Kerumiin. Siellä esiintyvät Fintroll ja Rytmihäiriö, joskin Rytmihäiriö esiintyy viimeisenä. Enkä ole varma, että jaksanko jäädä katsomaan heitä, koska olen menossa sinne vain ja ainoastaan Fintrollin takia. Pitkästä aikaa katsomaan heitä, ja mä oon nyt tässä eilen ja tänään kuunnellut heidän diskografiaansa läpi, ja olen hieman innoissani. Joten se on semmoinen loman alkajaisriento. Muuten aion olla ihan kotona ja lepäillä. Ruokakaupassa pitää varmaan käydä. Ja tänäänkin mulla on siis nyt 4 tuntia siihen, että pitää lähteä sinne keikalle, joten vaihdoin täksi ajaksi mukavammat olohousut päälle. Ja aion ihan vaan syödä ja olla koneella, ehkä pelata Heaven's Vaultia, jonka mä aloitin about viikko sitten ja olen aivan koukussa. Tai sitten saatan katsoa YouTube-videota. Sanää. Mutta kuten olette kenties tästä huoneistoni tyhjyydestä ja hiljaisuudesta ehkä arvanneet tai voineet päätellä, niin
rakas kissaystävämme Kaapo ei ole enää luonamme. Hänet jouduttiin lopettamaan tätä kuvatessa tasan 5 viikkoa sitten, joten nyt mä olen aivan kissaton, ainakin toistaiseksi. Ja siksi täällä on hyvin hiljaista, koska kuten tätä kanavaa pidempään seuranneet tietävät, niin hän oli hyvin äänekäs kissa. Ja varmasti ilmoitti itsestään. Mutta nyt Kaapo on siis poissa ja saa nähdä, milloin otan seuraavan kissan, koska aivan varmasti otan joskus vielä seuraavan kissan. Mutta tällä hetkellä mä tässä vietän suruaikaa ja mietiskelen ja hoidan mun kasveja, joista voisinkin esitellä teille seuraavaksi mun uudet kasvitulokkaat, koska mulla on uusia kasvivauvoja täällä hoidettavana. Tässä on tuore tulokas, kultaköynnös. Sijoitin hänet tänne kirjahyllyn päälle ja toivon, että hän jaksaa nyt sitten kasvaa. Ja oikeasti siitä tulisi semmoinen köynnös, mikä voisi riippua tästä tätä kirjahyllyn reunaa pitkin oikein nätisti. Sitten, no hän ei ole uusi, mutta hän on vanha tuttavuus. Vuoripalmu, joka on kärsinyt huomattavasti talven kuivuudesta. Yksi hassu lehtevä oksa, mutta kyllä täällä ehkä pikkuhiljaa rupeaa tulee seuraavaa kasvustoa, mutta hän nyt on vähän ottanut nokkiinsa tästä. Täällä on siis ihan älyttömän kuiva huoneilma aina talvisin, mutta hän on vielä toistaiseksi elossa. Tässä on kylppärin koristuksena mehikasvi. Mulla ei ole aiemmin ollut mehikasveja, joten tämä on mielenkiintoista, että miten hän pärjää. Laitoin hän tämmöiseen vanhaan nallepuh-mukiin, koska mulla ei ollut ruukkua hänelle. Mutta hän on nyt täällä. Täällä nurkassa on mun sipulifarmi. Mulla oli siis yksi punasipuli, joka oli lähtenyt kasvamaan jääkaapissa, kun en ollut häntä käyttänyt. Niin laitoin hänet tänne ja sitten laitoin tänne pari valkosipulin kynttä. Ja täällä ihanasti ensimmäinen heistä on alkanut jo versomaan, joten odotan sipulisatoa tälle kesälle. Ja sitten kunhan tästä ilmat lämpenee, niin mä luultavasti siirrän heidät tuonne parvekkeelle. Ja mulla on myös aikomus viljellä parvekkeella tänä vuonna muitakin kasveja, mutta siitä ehkä hieman enemmän jossakin toisessa videossa. Mutta he ovat nyt täällä sipulifarmilla. Kello on kohta 20:08, pitää ruveta lähtemään, keikka alkaa 9:00. Totta kai mulle tuli joku viime hetken asukriisi, mutta lopulta mä laitan nämä aivan samat vaatteet kuin töihin, paitsi että vähän koruja. Mutta ei nyt jaksa miettiä. Mä hyvin todennäköisesti en jää katsomaan rytmihäiriötä, anteeksi vaan, mutta tällä hetkellä väsymys on sellaista, että Fintrollin keikka ja sitten kotiin nukkumaan. Oliko täällä joku silloin? Oliko täällä edes kaupin silloin? Onks nyt täällä ketään? Thank you.
hikiset oltavat. Siellä salissa oli kuuma jo heti kun mä menin sinne ja mä en edes hirveästi liikkunut sen keikan aikana niin kuin omalta paikaltani minnekään. Vähän tanssahtelin siinä ehkä, mutta en niin kuin hirveästi käyttänyt energiaa ja nyt hirveä hiki. Mutta oli hyvä keikka. Mukava nähdä Fintrovia pitkistä aikaa. Päästä Pekko Hunkan tahtiin viettämään torstai-iltaan. Ja onneksi lähdin sieltä sen keikan jälkeen, koska nyt haluan vain suihkuun ja nukkumaan. Että tämmönen kiitos torstai sitten. Huomenna voidaan viettää lyhyen elämän pitkää perjantaita. Kiitos kun olit tämän päivän kanssani ja kiitos kun katsoit videon tänne loppuun saakka. Nähdään ensi kerralla.